Joo, morjesta. Meillä on tänne Bronxiin tullut vinot pinot tätä uutta kevätmallistoa ja nyt on aika katsoa vähän, että mitä huppareita sieltä on tullut. Aloitetaan Truista. Sieltä on nimittäin tullut todella näyttävä tällä prassiviimeistelyllä oleva Rodeo-huppari, jonka takaa totta kai löytyy vielä OG Buddha-logo. Jatketaan Truilla. Vähän simppelimpää tällä kertaa mustavalkoista. Hihoista löytyy puffiprinttiä ja sellaista löytyy vielä Buddha-brodeeraus. Tässä sama fitti kuin aikaisemmassa hupparissa, mutta mustavalkoinen. Tää sopii kuin nyrkkisilmään joka fitillä. Sitten vähän karrea, eli laadussa ihan omassa painoluokissaan painiva vetoketjullinen huppari, josta eestä löytyy brode, takalta löytyy vielä selkäprinttiä. Jatketaan karrella. Sieltä on nimittäin tullut klassikkomallia Hooded Sweatia just siinä oikeassa kollarivärissä. Tässä on tosi hyvä toi Heather Grey ja sitten viininpunainen Carhartin brode vielä tossa eessä. Sitten taikuri repii hatustaan vähän kania. Todella kaunis kermanvärinen huppari. Pullover hoodie, jossa todella hyvä kroppi. Tuolla alareisari on kiristetty, eli se jää just tohon noin, eikä melkein. Ja loppuun vielä vähän digissiä. Sieltä on tullut ruskeita pienellä logolla olevaa tästä perushupparia. Sitten Digissiltä on tullut niiden uusinta tuotetta, eli tätä Loose Wavea, jossa on keskellä brodeerattu logo. Ja viimeinen huppariuutuus on Digissin Zip Up Hoodie, brodeerattu logo. Siinä on tämän kevään uutuushuppareita. Tuu kattoo omassa Aleksanderinkatu 26 tai www.bronx.fi. Nähdään spoteilla, fam.